Morjesta, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran Fina Piilar, the paskapelin pariin, viime kesän pelatuin paskapeli. Ja mä ajattelin nyt kokeilla tätä tänään, että mitä kaikkea, tänään on tullut aivan järkyttävästi päivityksiä, mutta onko tähän tullut mitään järkevää, niin sitä en tiedä, mutta nyt on ainakin roskat siivottu ja meillä on itse asiassa tämä meidän tota niin, Fina Piilar kauppakin hieman muuttunut. Sanottaisinko, että toisaalta helvetin askeettiseksi ja toisaalta joksikin muuksi. Mutta täällä on vissiin tällä hetkellä yö, niin mehän voidaan lähteä tästä sitten koisaamaan. Mullahan on se talokin jossain. Tuolla on toi pummi, millä ei ole mitään virkaa. Mistä sinne pääsi? Neighborhoodille. Ja se oli siinä mun muistaakseni aika lailla suoraan vastapäätä neighborhoodia se, missä meikäläisen paikka on majailla. Kyllä, täällä on minun upea kämppäni. Katokaas, kun on spendattu ja earnattu mania aika hyväisesti. No niin, nyt olisi seuraava päivä, the auction is open today. Eli me lähdetään ensimmäisenä, office on really dirty. Mä en oikein tiedä, haluanko mä mennä tonne auctioniin, koska kaikki rahat sulaa sinne ja sitten sieltä ei kuitenkaan, no kyllä sieltä saa itse asiassa, jälki on saanut ihan hyviä autoja, mutta tätä pihaa pitäisi saada ihan saatanasti suuremmaksi, koska tämä on nyt laajentunut tämä kauppa tänne pihaan. Jesus, kun tämän jaksaa nykiäkin vielä tämä peli. Mutta katsotaanpas, mitä tätä saa. Upgrades, towslot, niin joo, kaikki towslotit on. Office edit mode. Okei. Okay. Office upgrades. Floor. Mutta jos mä haluan niinku ostaa tästä. Joo. Ei. Mä saan laittaa tänne siis. Saanko mä ajettua tonne autio? Ui. Tätä on pakko kokeilla, siis pakko ostaa sitä auctionista jotain, koska mä haluan ihan oikeasti koittaa ajaa autoja tonne sisälle. Niin auction will start yhdeltä vasta. Mutta mulla ei ole siis yhtäkään autoa, mulla ei ole minkäänmoista autoa. Mähän kerkeä tässä rundaamaan vaikka missä vielä ja käydä ensiksi siellä, täällä ja tuolla ja ihmetellä, että mitä mä, millä autolla mä tänne auctioniin tuun. Buy daily ticket, vittu 300. En mä muista, että se noin kallis oli. Siis tähän on tullut joku multiplayer-hommakin, mä en oikein tiedä mikä se on, onko se jotain kilvan ajoa vai mitä se mahtaa olla. Mut joo, me voitais itse asiassa käydä vaikka tuolla, meillä on niin paljon aikaa, niin käydään vaikka neighborhoodissa katsomassa, kun siellä jotain autorähäjää, minkä voisi ostaa. Täällä nimittäin kyllä porukka myi kaiken näköistä, siinä olisi vähän jotain jenkkiä ja Ja, siinä olisi kans, olisiko tuo vanha Mustangi, tai 80-luvun Mustangi, ei se ole vanha, sehän on nuori vielä, tuolla on, onks toi kakkoskoppainen golfi, eikö se on jetta, on meillä koskaan ollut tällaista, ja hirveä laitos, ei saatana, en osta, kauhean näköinen. Olisiko täällä mitään mielenkiintoista autoa niin kuin ostettavaksi? Semmoista edes jollain tapaa niin kuin järkevää. Jos ei ole, niin nostetaan se jenkki sieltä nurkasta. Vähän vaikuttaa sitä, että täällä kyllä on. Täällä on kaikkia aivan kauheita rouskuja. Joo, ei. Me ostetaan se jenkki siitä ja laitetaan se jenkki sitten päivän lujitteeksi myöskin sinne toimeosteta. Päivän lujitteeksi sitten lopuksi myyntiriviin ja katsotaan mitä sitä saadaan. Tämä, nyt kuule, se on kuule, mitä se pyytää. Ei, kyllä mä lupaan siitä luvataan 45 tonnia, eikä yhtään enempää. Joo, mä ostin sitten justiin äsken tämmösen auto. Tää auto on itse asiassa käynnissä, nyt se käynnistää vasta uudestaan se.
No voi vittu. Pakka tää nyt koittaa, kun tää hyppää. Hyvin hyppäs. Tää kulkee aivan yhtenä kyrpänä. Nyt viedään tää... Kuulitaan, kuinka pakoputki kulkaa paukahtele. Viedään tää Repairshopille. Tuo jatka oli mun muistaakseni vähän nopeampi. Noni. Ja siitä kuule, Repair All Parts. Me jään tähän hengailemaan katsomaan, kun se rälläköttö pläsis irti. Eikö se rällä, se tekee niin lujaan olla kahdella jako, kahdella tota niin kiintovaamella töitä, että vittu kipinät lentää. Vittu on kova jätkä. Sitten maalataan tää, mun mielestä niinku, joo, maalataan tää joksikin ehkä kirkkaan punainen tai joku semmonen, niin mä luulen, että se voisi olla aika siisti väri tähän näin. Hei, mutta se auction alkaa nyt aivan näillä näppäimillä, niin me voitais lähteä pikkuhiljaa. Tässä varmaan kestää. Joo, no. Kerkiänkään mä tän odottaa. Mä olisin nimittäin tällä kyllä halunnut toisaalta mennä. Ehkä mä kerkiän tän odottaa. Ei mun tarvitse välttämättä sitä ensimmäistä autoa ostaa siitä, mikä siinä tarjolle tulee, vaan tuleehan siinä nyt muitakin, niin mä voin tässä hieman odottaa. 80. Joo, okei. Okay. No niin, auto alas, ukko pois siitä. Nyt on kiirus. Katokaa. Jumalation, tää on komea. Nää soundit on kyllä. Okei, katsotaanpas. Kannattaako tommonen ostaa? Mulla on mitään hajua. Aa, se jäi sitten, se jäi, ostetaan vittu kaikki. Mä menin sitä paitsi tuonne istumaan, en tuohon. No, se jäi mulle. Sitten... Pitäkää. Mä en tuollaista paskasta maksa noin paljon. Tosta saa varmaan niinku oikein... Nyt pannaan kaikki peliin! Pannaan heti... Vittu, heti 20 tonnin korotus tähän kohtaan. Heti lähetään niinku korottelemaan. 13 tonnia. No niin. You found radiator from your car. Ei kai, miten se on mahdollista? Miten mä oon voinut löytää itselleni radiaattori mun autosta? Tää ei ihan kyllä. Auto painting. No niin. Kuule. Tuo, maalaa se. Siis mitä? Mä haluan sen maalata... Mä haluan maalata sen tommoselle kirkkaan punaisella. Koska musta tuntuu, että tommonen punainen olisi niinku ihan sairaan päähän. Tämmönen näin. Noin. Sitten se vielä... Kuule... Oikein kiillotellaan. Näin! Ai vitsi, katokaa nyt mikä vekon. Jumalauta, tämähän on ihan...
liekeissä tää aula. Saanko mä tämän dugnattua tonne autokaupan sisälle? Saanhan mä laitan sen sinne. Paitsi vittu mä en näe yhtään mitään. Kaikki ihmiset on ihan hulluna tulee ostamaan tätä. Näin. Oi, katokaa nyt. Se on ihan päin helvettiä tässä. Näin. Ei jumalauta. Mikä tää ukko lähtee? Uskomatonta. Sitten me haetaan seuraava kosla sieltä, otetaan se lamppari seuraavaksi. Ja sitten huomenna kuulkaa, me myydään. Me myydään nämä romut pois, ne tanaukuu. Mikä oli? Ei hyvä jumala. Mä veikkaan, että pois sitä maalaamosta, saatana. Käydään hakemaan tähän joku stydit vanteet ja sillä aikaa, kun te pitää odotella. Tää nyt ei ollut tosi ärsyttävä, että toi auto liikkuu. Katsotaanpas kits, mitä kitsiä täällä. En mä tämmösiä, ei tällaisia kitsejä tarvitse tämä. Wheels. Katsotaanpa joku hyvät rimmit. Nuo size ja jäätävän kokoiset ja color mustat. No niin. Sitten otetaan sinne. Mä en ymmärrä miksi heitä niinku. No niin, nyt on punaiset breikkaliperit ja tairit. Ai ai, tuo on lasentsi. Lasentsi ja diskit. No. Nyt kuulkaa kelepaa. Sitten mennään seuraavaksi maalaamohon. Näin. Näin, maalataan se. Ehkä tuohon. Vittu, kun makso paljon. Sitten kun niin kuin yleensäkin järkevä homma niin kuin ennen kuin peltisepälle vie korjattavaksi, niin maalaa sen ennen sitä ja vie sitten vasta. Ai. Tässä kävikin nyt vittu tällä vähän tyhmästi, että mä en saanutkaan sitä, päivä meni liian nopeasti pulkkaan, mä en saanutkaan sitä nyt tota, niin. Mutta mitä me näille tehdään? Ei kai nuo tänne ruveta korjaamaan, otetaan nuo ja ajellaan niistä toisella paskalla kotiin nukkumahan ja sitten toisella tuota, niin toinen laitetaan myyntiin, mutta kumpi näistä laitetaan myyntiin? Ehkä me voitaisiin laittaa toi tämän Mersunkin tälle myyntiin, koska aina on joku idiootti, joka tällaisen haluaa ostaa. Mutta mun mielestä tälle ei tarvitse tehdä mitään, tähän on ihan siisti. Onkohan tää niinku kuranen vai onko tää muuten vain ihan helvetin ruma? Ruman värinen, en tiedä. Se pannaan siitä myyntiin, sit haetaan vielä toi viimeinen auto, millä saadaan sitten. Toisaalta sillä voisi mennä kotia, koska se on ihan siinä, sillä pääsisi kotia. Mutta toisaalta, kun tuosta liikennemerkistä pääsee nopeampaa ja pienemmällä hinnalla, niin
Niin, se voisi olla kuitenkin. Siis mitä tähän nyt on sitten tullut uutta? Täällä on enää liikennettäkään täällä kaduilla. Oen. Siihen. Ja sitten otetaan Paavo pesusieni. Ja. Aha. Oli tässäkin vähän jotain jälkiä takaoves, mutta ei kai se mitään pahaa tarkoita. Noin. Mitä muuta osia tästä pystyy pesemään? Yeah, the car is clean now. Katsokaa, mä luulen, että tää on niinku se, tää on se meidän juttu tää vehejä. Tää on meidän huomisen päivän myyntivaltti. Se ei vaan oo enää yhtäkään kohtaa, mitä sitä pesee. Ei tuo. Noni. Sitten voitais seuraavaksi ottaa tabletti. Ei kai näitä nyt kuvata tarvitse. Webpage. Ja pannaan Womatikki. Paljonko tästä voi saada? Pannaan siihen pannaan 92 tonnia. Se menee tosi high priceilla, mutta siinä on kuitenkin. Sitten Mercedes Coupe, niin tuolle pannaan tuolle 110 000. Noin, sitten pannaan tuo ja tuolle hinnaksi 52 tonnia. Ja sitten tämä, niin tätä kun nyt oikein täräytellään niin kuin tällaiseksi hienoksi autoksi, niin miksi mä saan laitettua sille hintaa? Mitä vissiin ajaa se eka tonne officelle, mutta mitä eka käydä korjaamassa, muuten sitä ei tule mitään. Tässä on tämä juttu, että päivät ehkä toisinaan valuu vähän helvetin nopeasti, että menee niin kuin monta päivää, että sä tavallaan saat niin kuin kaupan skulaamassa, myit sen ihan tyhjäksi, mutta toi on nyt kyllä vitun perseestä, että toi on toi, mikä tämä nyt on, alue niin, kuin niin paljon pienempi, mitä se oli sillä pelkällä kontilla, että auction is open today, uskaltaisiko sinne tänäänkin mennä, en tiiä. Sinne pitäisi käydä ostaa lippu jo nopeasti. Nyt pannaan tämä seppä tältä töihin ja noin ja siinä mun mielestä vähän muutakin oli kuin right fenderi korjattava. Mä voin käydä itse asiassa sillä aikaa, kun mä ton lampparin laitan, niin mä voin käydä ostaa sen lipun. Miksi automyyjä menisikään autolla, kun aina voi mennä kävelle joka paikkaan? Tai itse asiassa juosten. Tänäkin päivänä ostetaan nyt. Meillä on kuitenkin 4 miljoonaa rahaa. Ja mä luulen, että me päästään tuosta eilisestäkin systeemistä. Niin haluaisin uskoa, että päästään siitä niin kuin hyvin voitolle. Jotta mä uskon, että kun me saadaan toi lamppari tonne myyntiriviin, niin me ollaan myyty, kuulkaa, hyvin nopeasti tää meidän piha niinku tyhjäksi. Näin ja niinku mistä se lähti? Kuulkaa, Hawaiian kilvi, sillä on korinvärinen tuo. Näittekö mitä meinas käydä? Meinas ottaa Lamborghinilla hetken kipiä. No mä voin itse asiassa ajaa tän tähän. Samapa se nyt saatana, mihinkä tän ajaa. Se on tossa noin. Yes. Ja sitten otetaan se tuo ja pestään tämä nopeasti. Oi. On kuulkaa laitettu, on puleerattu.
hoidettu. No niin, sitten vaan tablettia käteen ja webpagea tuonne ja mikä sen hinta voisi olla. Se on tuommoinen 820 000, mä luulen, että sillä. No niin, ja nyt pannaan kauppa auki, vaikka meidän pitäisi hyvin pian olla itse asiassa tuolla tota niin, huutokaupassa, mutta mä luulen, että meillä on niin hyvä valikoima nyt niin erikoisia eksoottisia autoja, että tulee menemään nopeasti kaupan kaikki. Katokaa, se kulkee, se toi menee heti tonne eksoottisten autojen niin kuin kato paikalle ja se on heti sitä mieltä, että tuo. Tämä haluaa tämän Mercedeksen, tämä nainen. Mitä se sitä haluaa maksaa? Bargain, mä pyydän siitä kyllä 95 tonnia, se 5 tonnia mä voin tulla vastaan. Ei vittu, pyysin mä muuten 110. No se meni nyt kuitenkin kaupaksi. Sitten sinä haluat tämän jenkin, mistä on 92 pyynti. Ei. 90 mä voin tulla sillä niinku vastaan, kun siinä on kuitenkin turpo. Sun pitää niinku miettiä, siinä on turpoja kaikki. No, ja sitten tuli pukumies, vitun kunnon nahkanaama, jolla on Hitler-viikset tossa niinku leuan al... Ai, hei, kaveri, siinä on oikeesti vanteet, siinä on jarrulevyt ja kääntyvä ohjauspyörä. Mä oon sitä mieltä, että 800 tonnia on niinku, no, ollaan kuitenkin tällä, puhutaan isoista rahoista, niin lähdetään 10 tonnilla aina pienentämähän. 619 000. Tiedätkö, kuule, mä en voi olla mitään, kun ei sulla ole rahaa ostaa, niin ei sitten. Sitten tuli seuraava pullanaama. No niin, mitä sä niin kuin ajattelit siitä? 600. Kyllä kuule, se on sellainen kuin 780 000, otat tai jätä. Voit painella vittu, jos ei... Joo, no niin, moro. Vittua, kun tuolla lasten kanssa vääntää. Täällä on sitten nämä köyhät ostamassa niin kuin tällaisia, tai itse asiassa toi äskeinen kaveri vasta köyhä olikin, kun ei ole rahaa ollenkaan. Mä en tätä 46 tonnilla myy, mutta 50 kuulostaa hyvältä. Siitä niin. Yes, siinä. Vittu, mullahan on mennyt, kuulkaa, jo ensimmäinen auto tuolta ohitte tuolta. Itse asiassa mennyt jo kaikki autot. Joo, katsotaanpas. Voi paska, sillä olisi ollut tällainen oikein Manhunt vehicle. Voi vittu, tuo olisi pitänyt saada. Voi vittu, nyt täytyy sanoa, että nyt vähän vituttaa. Sillä olisi ollut nimittäin ihan komeita autoja. Vittu, 300 maksu lippukin. Ei. Nyt mun täytyy saada tuo lamppari myytyä. Niin, kun mä tuon lampparin saisin myytyä, niin sen jälkeen oltaisiin hyvissä rahoissa. Mutta nyt vaikuttaa siltä, että lamppari saattaa jäädä käteen, että sitä ei saadakaan myytyä. No niin, sitten oliko täällä lisää niitä roskia. Kuka niitä roskia tänne oikein kuskaa? Kuka niinku tulee tänne toisen niinku officelle ja heittää satana roskat tähän pihaan? Kuka vihaa niin paljon autokauppiasta? Mukavaa autokauppiasmiestä. Ei saatana. Täällä on vähän paremmin rahaa. Vittu, 700 tonnia. Ota tai jätä. Siinä on ihan tarpeeksi alennusta. Noniin, vie se auto pois. Aivan järkyttävän kova. Aivan järkyttävän kova päivä. Aivan järkyttävän kova myyntipäivä. Nyt ei vaan ole niinku mitään myytävää. Pannaan office kiinni ja mennään kotia koisaamaan. Tässä nyt paljon muutakaan tekemistä on, mutta kun tehdä sillä lailla. Koska car marketti, mä haluaisin oikeasti vielä vetää, käydä katsoa vielä tuon car marketin, että mitä tuolla car marketilla olisi tarjolla, että onko siellä samoja vanhoja paskoja biilareita vai mitä siellä on. Mutta siitä tuli miljoonan päivä eilen, tai 935 tonnia, ja tuli siinä niinku puolet voittua. No niin, käydäänpäs katsoa nyt ensimmäisenä, mitä Marketplace is open now. No niin, tätä mä odotin, että Marketplace aukeisi. Ja nähtäis sieltä, että mitäs täällä meille... Olisiko täällä mitään sellaisia sähköitä kulkupeliä?
Supra räiskä, Land Roverin räiskä, siitä olisi vähän rotkea, Audia. Oikeesti, miksi tää auton paska pitää vetää joka ikiseen videopeliin, mä en ymmärrä. Onko se saatana samanlainen kultti kuin joku tota niin Supra vai? 44 tonne, tuollaista voi maksaa kuin tonne. Vittu pellollehan, tuo paalihan tuo kuuluis. Tämä Audi täältä. Mä en ihan tollaista summaa maksa, mutta mä voisin maksaa sitä vaikka 420 tonnia. Se on aika hyvä raha sekin. Noniin, siitä saatiin ostettua tämmönen auto. Ja katsotaanpa, se on yhtäkkiä ainakin aika siistin näköinen car. Näinkös mä täältä sen, niin kuin sen, olikos täällä car panel? Siis eihän siinä muuta kuin dirtiä ja damakea. Mä voisin itse asiassa tämän pistää tämän auton suoraan niin kuin tow truck ykköselle. Sitten tää on aika, tässä on aikamoista, tää voi olla vaan likainen, mutta tässä voi olla myöskin jotakin töhyä. Yhtäkkiä näyttää kyllä vaan likaiselta. Damaged 2. Mitä mä nyt tollasia köyhään autoja ostele? Ei tää Suprakaan mun mielestä mikään järki ostaa. Tää ei ollu mun mielestä kallis. Näyttääkö neidellä on 6 hieltä? Kahden väpä tässä meneellä. Ei. Ketä kylkee vaivaa? Sitten olis tämmönen 6-7. Se, olisiko tää yhtään parempi? 8 tonnia. Siis eihän täällä nyt ollut periaatteessa, no toi nyt voi olla tämä semmonen järkevä. 171 tonnia, en mä sitä maksa, mä maksan 140 tonnia, koska se on aivan rutus ja riepu paska. You made a really good choice. No niin. Nyt kuulkaa, tärähytetään. Menee aivan hulluna. Vittu, tää muuten kulkee. Mä oon sitä mieltä, että käydään kokeilemassa tähän autoon pistää se Riftingin alusta, vai mikä se on? Tää on ihan crazy. Näitä lisää. Eikö sen tältä kaverilta saanut joku Riftingin homman tähän? Car settings. Kamperi. Vittu. Ei jumalauta. Ei vittu. Kaikkia sitä näköäkin. Joo, toi on hyvä. Suspension. Joo. Frontista lasketa. Noin. Vittu, mä sanon, nyt on kova. Modification. Ei. Hei, mutta eikö tähän nyt saanut sitten sitä kits? Drift kitti. No ne, tosta noin. Zrrr. Joo. Ja sitten, no wheelsille ei tarvitse tehdä mitään, sen näillä lähdetään. Oho. No niin, joo, vekotin. Mennään sen neighborhoodille vähän. Mikä toi? Näittekö? Se oli vaan täpi, ei haittaa. Mennään neighborhoodille keräämään driftipisteitä. Vaikka ei tää, mä epäilen, ettei tää toimi.
koska tässä driftaamisessa ei tunnu olemaan mitä. Voi jumalauta, menkää nyt. Sehän nollaantuu toi aika, kun tavallaan kun se pitää vetää yhdessä luisuus koko ajan, että jos et se ei auta, että sä ajat niinku driftaat puolta toiselle, vaan sulla aina yksi luisu on niinku toi aika. Mä ajattelin, että täällä olisi saanut vedettyä pitkät ajat, mutta ei täällä mitään saa. Let's go. Osta noin, noin. Sitten kaikenlaan hyppyominaisuudet. Tää on mahtava auto. Näitä lisää, näitä vehkeä. Vittu, tää on hyvä. Oh. Front left was damaged. Mua kiinnostaa toi, mikä toi on tommonen huvipuistoalue tuossa. Siellä on joku matkis ja... Mitäs miehiä te olette? Hello. Mitä? Vittu race? Kyllä. Noni. Täällä, tää on jotain uutta sisältöä. Your ad here. Pitäisikö maksaa tälle pelintekijäporukalle, että pistää Tenho-Pro-mainoksen tänne. Start engine. Okei. Okay. 3, 2, 1. Oli. Let's go! Vittu, tää kuuluki. Oi, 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 oi. Joukko, siis... Oh. Kokeillaanpas vielä hävittää se toinen kaveri siitä. Sitten saa riittää tämä peli tältä päivältä. Toivottavasti sä ajaa tuolla postiautolla. Vittu, sä ajaa tällaisella golfilla. Tää voi olla paha. Koskaan ei tiedä, tää voi olla oikeestikin paha. Tällainen postiauto. Mulla on rikkinäinen Fiatti. Noni. Muuta kuin auto käynti. Ai ja. Sitten kuule lähdetään. 3, 2, 1. Tuukse. Ei, ei. Noin vaan. Wuhuu. Se tuli körötellen. Mä olisin voinut kyllä laittaa isomman petinkin. Heti 50 tonnia. Vittu, 4 miljoonan petti tuo. Ei saa vaan laitettua, harmi. Harmi sinänsä. Mut joo, kyllä nyt piisaa tältä päivältä meidän kokeilut tämän pelin parissa. Tää on nyt taas nähtynä varmaan pitkäksi aikaa. Oh, 1,8 sekuntia ja pääsi riftaamaan. Tää on ajettu aivan hajalle tämä auto. Katsokaa, vetää yhteen suuntaan vain koko ajan, niin saa hyvät pointsit. Elikkä niinku tällaista järkyttävän isoa paskarintia vain vetää. New drift record! Yeah.
Näin. Mutta nyt, like a glow. Näin. Se on mahtava siinä. Nyt meikäläinen kiittää kuittaa. Moi moi!